Morjesta vaan kaikille, tervetuloa World of Tanksin pariin. Tällä kertaa lähdetään sitten sillä toisella venäläisten tier 10 heville, eli IS4:llä. Silloin joskus, kun mä olin nuori, eli silloin kun botti oli betassa, oliko peräti lähtenyt pois betassa? Ei tainnut olla, se taisi olla vielä closed beta. Niin kun olin saanut IS3, tämän tyypillisen IS3 tässä, niin sen jälkeen, kun tämä oli upattuna, niin silloin seuraavana oli IS4. Eli IS3:sta mentiin IS4. Mutta toi Wargamingin joku älypää sitten jossain vaiheessa varmaan tajusi, että hei, miksei pistetä sitä IS4 niin tuonne KV4-luokan tier 10. No, pistetään vaan. No, ja siellä se nyt on. Eli IS4 tällä hetkellä tier 10 venäläisille toisena IS7 kanssa. Ja on monta kysymystä saanut itselleni siitä asiasta, että kumpi on parempi, IS7 vai IS4? Se vähän riippuu. Eli lyhyesti voisi sanoa, että IS7 on minun mielestä parempi semmoisen niin kuin kumpuloisista maastossa. Eli esimerkiksi jossain joku ulkokenttä, jossa tarkoittaa ulkokentällä sitten jotain niin kuin hirveästi mettä ja näitä, johon sitten pääsee alapellin pistään piiloon paremmin. Niin silloin tämä turretti IS7 saa oikeuksiansa sitten siinä vaiheessa. Kun taas sitten IS4 on omasta mielestäni kaikki nuo kaupunkitaistelut parempia, koska IS4 on parempi sidescrapeaamaan kuin IS7. IS7han pystyy myös sidescrapeaamaan, mutta se omasta mielestä tuntuu vähän huonommalta kuin IS4. Ja sitten tuossa voisi sanoa vielä, vähän tämmöinen aivopiaru tuli, että mitä hittoa mä puhun, niin IS7 tykki on mielestäni huonompi kuin IS4. Eli IS4 on sama tykki kuin ST1 ja IS8, kun taas sitten IS7 on 130 mm tykki, joka on periaatteessa sama kuin esimerkiksi maussilla. Niihin voisi verrata tätä IS7 tykkiä. Ja sillä tarkoitan myös, että huonompi, niin se on tarkkuus suhkoht huonompi kuin IS4, ja sitten tuo aiming time on huonompi IS7 kuin IS4. Ei paljon, mutta vähän. Ja rate of fire on huonompi. Penetraatio huonompi. Alpha parempi, mutta vaan 50. Niin ei se paljon kyllä satu siihen, että periaatteessa saat IS4 kaksi kutia laitettua IS7, kun IS7 saa yhden laitettua suhun. Niin TPM:ssä mielestäni IS4 voittaa IS7. Jos näin karkeasti laskee. En ole kattonut niin tarkkaan tuosta. Näkyisiköhän se täältä. Katsotaanpas. Average damage per minute 2200 ja IS7 2146. Ei paljon, mutta se on silti. Ja se tarkkuus on sitten pidemmillä matkoilla kyllä tärkeämpi tässä IS4 mun mielestä. Latausaika on 11,8 niin kuin tällä IS7 mulla tällä hetkellä. Ja IS4 10, vähän yli. Siitä saadaan vähän arvutteltua siinä, että kumpi voittaa tappelussa. Plus, täällä on 2500 hitpointtia, kun taas IS7 2150. Eli IS7 on siinä samalla tasolla kuin E100 ja FV215 Bertha. 2500 ja E100 oli 2700 ja IS4 2500. Eli se on se tuhtimpi näistä kahdesta. Mutta anyways, ei siitä enempää puhuta ihmeellisyyksiä näin, kun en keksi mitään. Hienohan se on, koska se on HD-laatuinen. Niin käydään tuolta tällä hetkellä sieltä World Tank Viewerista, koska inspektori ei toimi tällä hetkellä. Se on jotenkin mennyt kusiseksi, en tiedä. Mutta anyways, käydään siellä katsomassa. No niin, lähdetään tästä eteenpäin. Valitettavasti tuo tankinspektori on periaatteessa kuollut. Joten se uusi versio tässä nyt, mikä siinä on, niin ei sovi tähän 9.8.1, mikä nyt on tässä menossa, niin joudutaan käyttämään sitten normaalisti tämä World Tank Viewerin. Mutta tämä on ihan hyvä, näkee ihan hyvin, mitä tässä pitääkin nähdä. Eli lähdetään sitten eteenpäin.
ensimmäisenä collision, ja lähdetään ihan suoraan tästä edestä. Eli etupanssarointi tässä, se on 140 milliä. Ja se on tuommoisessa hyvässä, onkohan tuo 45 asteen kulmassa tuossa, joten periaatteessa tier 9 eivät pääse läpi tästä, ja tier 10 eivät pääse läpi tästä suoraan päin ammutaan. Tästä näin, tähän näin. Ja varsinkin silloin, kun se on tässä asennossa, sitten on aivan turha ampua tähän eteen. Sitten mennään alapeltiin, niin kuten huomaatte, se on aika omituisesti tämmöiset vähän paksummat kohdat. Tääkin vähän, mä yllätyin tästä, että nämä trackit tuovat siihen hieman lisää armurointia. Katsotaan, mitä paljon se on. 180 milliä tuossa, missä nuo trackit on. Tää on yllätys mullekin. Ja sitten muuten se on 160 milliä. Eli tässä on enemmän alapellissä kuin yläpellissä. Ja jos katsotaan tätä kulmaa, niin se ei ole aivan niin hyvä kuin yläpellissä on kulma verrattuna tuohon alapeltiin. En osaa kyllä sanoa, olisiko tämä nyt sitten jotain, hetkinen, 60 astetta. Veikkaisin. Ja toi on se 45. Elikkä se on vähän niin ja näin, että kumpaan tässä kannattaa normikudella ampua edestä. Mulla on kyllä tuntuu siltä, että enemmän porukka ampuu alapeltiin tässä, niin pääsee helpommin lävitte musta. Ei kauhean monta kertaa tästä etupellistä päästy lävitte. Joten tällä hetkellä voisin sanoa, että ampukaa mieluummin alapeltiin, vaikka siellä on vähän enemmän armurointia. Mutta mä voin olla hyvin paljon väärässäkin siitä asiasta. Ja sitten mennään tuohon Driver's Hatchiin, joka on, katsotaanpa, joo, se ei ole aukeava, se on veldattu ihan kokonaan kiinni, eli siellä se driverin pää on tuossa, niin se on 210 edessä ja 200 sivuilla. Eli periaatteessa voisi sanoa, että älkää kummiskaan yrittäkö ampua tähän näin. Se on hieman takakenossa, niin sitä voisi sanoa, että se on hieman kestävämpi kuin E100 sen niin kuin turretin etuosa. Eli jos olette ampunut E100 turrettiin, niin poskiin, niin jos pääsette lävitte, niin ok. Mutta kuten huomaatte, niin tämä on aivan liian pieni siihen verrattuna. Ja yleensä kun IS4-kuskit, niin ne on jossain tässä asennossa, niin sitten on aivan turha ampua tuohon. Mutta jos on niin kuin suoraa teitä kohti, niin se on vähän niin ja näin. Paras paikka kumminkin varmaan on ampua juurikin se ja sitten alapelti. Sivustat 160. Toi mun piti tehdä. Näin. Ja 160 tällä sivussa takanakin. Träkkien alla. Elikkä tämä vehje on todella hyvä sidescrapeaamaan. Mutta se kannattaa muistaa silloin, kun jos te sidescrapeaatte jossain tässä asennossa, ja kun teidän turrettiinne on tässä, no, jaksaako tätä edes kääntää tähän näin? Kääntyy. Elikkä teidän pitää olla jossain tässä asennossa, että pääsette ampumaan, niin siinä tapauksessa tämä kohta teidän armoroinnista, tuo noin, on niinku periaatteessa, se on negatoitunut tämä kulma. Niin se on se 240, olisiko, pahtiaralla tuossa kohtaa. Noin. Eli jos olette tier 10 tai 9, eikä mitään muuta mahdollisuutta ole, niin ampukaa tuohon kohtaan. Ja sitä parempi pitää korkeammalta ammutte. Jos tästä niin kuin maan kohdalta ammutte, niin se on vähän niin ja näin, päästäkö lävitte vai ei. Mulla on aika usein, että mua on päästy lävitte tästä näin. Eli voin sanoa, että tästä kyllä pääsee läpi, mutta silloin pitää olla penetraatiota aivan järkyttävät määrät. Sitten mennään vähän taaksepäin. Tuo sivusta tuossa ylhäällä, missä tuo tyypillinen puu on, 160 milliä. Ja se on hieman kenossa taaksepäin tuonne hullia kohti. Niin tässä asennossa, jos ootte ja porukka ampuu teitä tähän, niin eivät pääse missään tapauksessa läpi susta. Ja se on aivan turha sitten ampua noiden trackien alle tänne näin.
kun trackit tuo. Katsotaanpas paljon trackit tuo tänne. Normaali 20 milliä plus 160 milliä takana. Niin trackit imee aika paljon sitä tehoa siinä sitten, niin älkää ihmeessä ampuko tähän näin. Eikä trackien alle, paitsi jos on sen tässä asennossa, niin sitten suosittelen ampuun tuohon noin. Taikka turretin taakse. Sitten tää trackit on taas tässä pilaa näitä yli joskus. Ei sitä enempää sitten. Sitten takapuoli. Nuo pensatankit eivät valitettavasti räjähdä, joten niitä ei kannata ampua. Niin, persuksissa 100 milliä alhaalla, 120 milliä tuo lisää näköjään, toi on yllätys mullekin. No, mieluummin vaan tuohon persuksiin vaan. Ja sitten tuossa ylähullissa persuksissa on 120 milliä myöskin, eli tämä korkennus tässä. Sitten sama puoli toisella puolella, ei mitään erikoista, muistakaa se mitä puhuttiin. Hullin katto, 30 milliä, eli hyvin vähän, eli artut jos osuu tuohon noin, niin tekee kippiä. Ja koska tällä on persuuksissaan 100 milliä armoria, niin tällä pystyy jotenkuten paunssaileen tier 9-jäkin, jos nyt pääsee teidän selkeä. Jos pääsette vaan johonkin tähän asentoon, niin jos porukka panikoi ja ampuu teitä tähän näin, niin se aika helposti paunssaa. On muutaman kerran mulle tapahtunut niin. Ja sitä parempi, jos niinku ampuvat tähän näin, niin jos on valmiiksi on hieman kulmassa, jos ampuvat tästä kohtaa tähän näin, niin se on vielä enempi kulmaa tullut siihen. Elikkä sitten mennään tähän todellakin paksuun pähkinään, elikkä turrettiin. Toi katto, se pitää selittää teille kyllä. Elikkä turretin etuosa. Mennään mantletista lähtien. Eli mantletin tässä ihan päässä, tuossa, ja noin pultitoja ja kaikki, niin siinä on 300 milliä, eli älkää ampuko ihmeessä. Sitten takana on 170 milliä, ja sitten tämä uloin on 140 milliä. Sitten kun otetaan se pois, niin kuten huomaatte, ne ei ole kauhean iso tuo alue, jossa on 0 milliä armorointi. Sitten sen takana. Ja katsotaanpas, missä tuossa on. Tuossa, okei. Eli 230 milliä tuossa vieressä. Siihen plus sitten tuo pattieran lasta 70 milliä space armorointia, niin älkää ampu, kun mantlettiin se, ette pääse koskaan lävitse siitä. Paitsi tuurilla, mutta sitä harvemmin tulee. Siinä se vieressä sitten on 250 milliä. Eli tämä, missä tuo mantletti loppuu tuossa. No se on se 250 milliä. Ja näköjään tuo reikä tuossa lasketaan armoroinniksi myös. Ja sama juttu tuossa, eli nämä ei ole weak spotteja eikä mitään. Nuo reijät tuossa. Sitten se oli se 230 milliä poskissa tuolla. Ja jos tässä asennossa ootte, niin ei näistä poskista mitenkään pääse lävitte. Se voi olla jopa 600 millissä armorointi. Niin älkää yrittäkö poskia, paitsi jos on tässä asennossa sitten. Ja sitten mennään tuohon turretringin tuolla. Eli jos olette huomanneet, niin täällä näkyy turretringi tuossa noin. Niin se ei ole weak spotti. Siinä on 275 milliä edessä armorointia. Eli periaatteessa ei kultaa ampuvat. Ammukset eivät pääse millään läpi tästä, ja se on erittäin pieni weak spot. Jos olette matalaita ja sitten tuonne yrität, ehkä sitten osutte ainakin sinne, mutta ei mene kyllä läpi. Ja tarkoitan myöskin sillä, että esimerkiksi tier 10 TD:t, niin niillä on myös vaikeuksia päästä tuosta lävitte. Varsinkin kuka hullu IS-4 kuski pysyy paikallaan siinä tilanteessa, jos niinku TD on tässä sun naamaneessa. En minä ainakaan. Mutta jos löydätte semmoisen IS-4 kuski, joka on paikallaan vaan, ja te olette joku todella hyvää penetraatioisella tykillä, esimerkiksi Jagdpanzeri, Fosh 155 ja YMS, niin sitten voitte yrittää ampua tonne, jos ette millään pysty tähän eteen ampua. Mennään eteenpäin. Eli poskissa oli se 230 milliä, sitten takana täällä se on, katsotaanpas paljon se on, 200. Eli aika paljon myös.
sivussa on armorointia. Elikkä tier kaseilla voi olla vaikeuksia päästä läpi tästä, jos ei pääse suoraan tästä sivusta ampuun tähän näin. Sitten takana. 170. Elikkä periaatteessa tämän turretti on todella hyvä. Takaakin. 170 milliä. Elikkä en suosittele sinänsä ampuun turrettiin muuta kuin takaapa, jos ette pääse muuten hulliin ampuun. Tilanteita on. Mutta nyt mennään siihen taas siihen samaan ongelmaan IS-4 kuin IS-3. Elikkä kattoon. Turretin kattoon. Jos olette katsonut mun videoita tuosta IS-3 ja jostain muista, niin kuin mitä videota mä oon tehnyt, niin siellä jos mä löydän IS-3, se tulee halaan mua. Ja mulla on isompi tykki kuin 90 millinen, niin kattoon kun ampuu, niin menee aina lävitte. Koska, kuten tuossa vähän aikaisemmin näytinkin, niin tämä kohta tässä ja tuo tuolla, tuo aivan vihreämmät kohdat, niin se on 30 milliä vaan. Joten kaikki yli 90 milliset tykit kaliberiltaan overmatchaa tämän katon niin, että ne menee mistä kulmasta tahansa lävitteen, vaikka tästä. Tuohon kun ampuu, niin menee lävitte. Mua on itseäni ammuttu erittäin harvoin tähän kattoon, mutta itse ainakin muistan sen niin, että jos pystyn, niin kattoon ampumalla pääsee aina lävitte. Esimerkiksi E100 kun oot, niin kattoon vaan ammutte, niin menee lävitte. Mutta sitten tässä sivussa, tuossa, on 75 milliä armorointia. Elikkä nämä sivusta tässä, niin älkää niihin sitten ampuko, jos kattoon ammutte. Silloin se ei kokonaan overmatchaa sitä teidän kaliberi näitä sivuja. Elikkä se on 75 plus 75 on 150, ja sitten siihen vielä 75 lisää on 200, eli 200. Elikkä millään tykillä ei ole 200. Anteeksi, millään tankilla ei ole yli 200 kaliberistä tykkiä oikein. Vai oliko peräti T92? Mutta no ihan se mitään, jos se osuu tähän, niin se menee läpi muutenkin. Anyways. Sitten tuossa näkyy pikkasen tuota keltosta. 140 milliä tuossa. Ja kupola, pikkuruikku kupola tuossa on myöskin sivultaan 140 milliä. Ja näihin ei ole koskaan itseäni ainakaan ammuttu. Tosta en ole ihan varma, jos joku arttu on päässyt selkeä. Mutta kupola on aivan pikkuruikku, niin siihen on turha oikeastaan ampua. Okei. Eiköhän siinä ollut IS-4. Tältä erää. Vaihdetaan se parempi tykki siihen. Noin, nyt on hieno. Eli kuten huomasitte, jos huomasitte, niin tää saa sen IS, siis oikeesti IS-tankin tykin, tän tyypillisen D25T:n. Elikkä, elikkä se kannattaa ST1:llä jo aukasta tämä M62T2, joka on IS-kasissa myöskin. Niin teille ei tule niin hirveitä paniikkia tämän kanssa ajaa tätä. Mutta anyways, mennään jotain pelejä katsoa, minkä lailla mä pääsin tässä pelaamaan tällä näin, niin katsotaan miten käy. Okei. Tämmönen mappi heti. 3-4 Arttua. Okei, niillä on 3, mutta meillä on 4. Fail Platooni, joku semmonen. No kyllähän toi tier 7 Arttu pystyy jotain tekemään. Okei, lähdetään pörröttään. Mä menen tuolta oikeata kautta kyllä mieluummin nyt tällä hetkellä. Mä en tonne vasemmalle mielelläni haluan nytten, koska sinne näköjään menee IS-7, hyvä juttu. Mennään tuota oikealta, niin päästään, jos niitten mediumit tulee sinne, niin pystytään jotenkin pidättelemään niitä. Vasemmalle menee yksi, hyvä. Pörrötellään eteenpäin. Tää ei oo kauhean nopea. Unohdin tuossa puhua tuossa, että elikkä IS-4 on kömpelö. Kuten huomaatte, niin vaikka tää menee patjarallaan 40, mutta se ei kiihdy kauhean hyvin. Tää kääntyy hitaammin kuin IS-7, muistaakseni, ja kiihtyy. Olen hitaammin. Sanois mä sen. En tiedä. Nyt mä ainakin sanois. Elikkä siinä tilanteessa, kun tulee niinku joku mediumi pyörii sun ympyrää, niin IS-4 vähän niinku tappelee sen kanssa sillä, että pääsee kääntymään sitä vastaan.
mutta sinänsä tällä on sen verran armoria, että se ei sinänsä niin kauheasti sillain haittaa. Tänne tulee kyllä hirveästi hevejä meiltä, niin se on hyvä asia. FV tusauttiin heviä. Venäläinen tarkkuus, ampukaa liikkeestä, niin osutte. Jep. Venäläinen tarkkuus, ampukaa liikkeestä, niin osutte. No, se et ollut venäläinen, niin tuo. Et osunut liikkeestä. Tää on vähän uhkarohkea paikka sinänsä. Mutta mielelläni on tässä. Prabibiat. Prabibia. Depressio tälle ei tykissä kauhean helpolla tähän. Tekis mieli kyllä mennä tuonne. Mä menen tuonne. Meillä on niin paljon hevejä täällä, että nää on kyllä ihan kusessa nää meni tässä. Rapupiat. Kerjää vertainen näistä arvotalteisiin paljon. Jep, Arttuhan se kiinnosti musta. En ihmettele. Sehän ei tuoli ISK-asi tuo oikealla. Mikä se? Joo, se osui tuohon turretin sivustaan osu. Se oli kolmas liikkeestä, mutta se meni läpi. Mutta se on just siinä, että tää on hidas, kuten huomaatte. Niin tän retikulaari ei nousi kauhean isoksi. Jaha, me päästään maussiakin, jos saa valita maussi, mutta huomastaa. Nyt ei osu. Venäläistä ammuttiin ei osu. Hiittiä tulee. Maussi saa mennä läpi musta isä. Tosta en tiedä, olisiko mennyt läpi. Jaak Pantseri on vähän semmosen paikkaan, ettei kannata. Mitäs läpi? Alapeltiin, kuten sanoin. Ampukaan alapeltiin, niin menee läpi. Palataan maussia tossa noin hyvän yön suukko. Tosta en tiedä, pääsikö tosta läpi. Tuossa. Sitten en tiiä. Se voi olla itse asiassa päästä tosta lävittekin. No, se... En oikein kuullu, en kuunnellu niin tarkkaan, että ampuuko se ABCR. Sehän voi olla, että se ampuu. Ehdinkö tappaa ennen kuin toi tappaa? Ei, koska se on venäläinen niinku. Se on... Joku. Pystyn ottaan ehkä yhden kunin Jaak Pantserilta. No katsotaan, mennään sillä. Tää on venäläinen vehe, niin täällä pitää mennä vaan eteen. Ei se ehtinyt ampua. Se ei tiennyt, ketä se ampuu. Noni. Jaak Pantser huutaa gold. No, on ihan muakin ammuttiin kullalla. Semmonen tuli siinä. Plus, no niin, 380. Mua ei ammuttu niin paljon tossa. Jos ehitään tästä vielä... Ehittiin, niin katsotaanpas vielä toi depressio nopeasti. Elikkä -6 astetta depressio, sama kuin IS-7, mutta se ei ole sinänsä kauheata, kun
tuossa kun tappelin sen kanssa, että -6 astetta depressio on aika huono sillain tähän heveille. Kuten tuossa tuli, tuossa kun yritin katsoa siinä alussa niitä mediumeita, niin ei oikein päässyt kattoon alas tarpeeksi. Ei se ole sillä lailla, ei ole huonoin, mutta ei se ole myöskään paras. Se on vähän sillä huonomman puolella omasta mielestäni. Okei, se on T92. My Nemesis, periaatteella. Ärsyttäviä vehkeitä. Mutta hei. Pitäisiköhän sitä mennä ihan niinku, mennään aggressiivisesti, mihin mä yleensä tässä menen, koska se on huomannut, että se on hyvä taktiikka. Ja koska niillä on vaan yksi arttu, se on vaan T92, niin uskaltaisin periaatteessa mennä tonne. Elikkä tuonne just toi B7-luokka sinne päin. No, muutama mediumi. Ja pari isoa heviä. Tää kyllä on mielestäni on 6 astetta depressioissa. Se on hyvin vähän. Se on liian vähän. Se menee semmosen tohon siihen paikkaan, missä yleensä arttuana löytää, mut. Jaa, se on T55A. No, ja sen väliin. On paljon tätä puolustajia tuo takana näin. Tää on periaatteessa lukittu tää paikka nyt kokonaan, paitsi jos tuota edestäväksi. No se osui jostain tuolta. Kattoon osu. Kattoon, kun kaveri tapettiin, kun tapettiin. Sekin taisi yrittää kattoa. No. Toi oli ihan turha ampua toi. Periaatteessa mä tarvisin kultaa tähän näin, mutta otan. Jos noin mun kaverit vaan uskaltais tulla tänne jeesaamaan. Asennossa. Laitetaan vähän asentoa tästä. E5 helkuttiin täältä. Hehe, käymme sen noin. Toi jäseskaa kyllä. Saiko se aaratusta? Taisi saada aaratusta. Sen uskaltais tulla toimia näin jätystä. Siinä se on. Tää on vähän huonosti meillä nää E5 varsinkin tuo meiltä. VK Bertta huutaa vähän sieltä hoosia. Ei hitto. Meni vähän liian alas. No niin, tää on kyllä siis ihan surkeeta porukkaa täällä meillä, täällä puolella. Toi E5 kyttäs tossa vaan paikallaansa. No, onneksi mulla on tuo vohveli tuolla noin. 3 mediumin kanssa tapella täällä näin vaan. On hyvinkin
pätsäri tuolla keskellä. Katsotaan tänne päin, jos noin omat äijät nyt tajuais. Tästä tykistä läpi suoraan. Ampuu tohon noin justiinsa. Tää on vahva vehikki, että huomaat. Toi meidän vehjet tuolla ei päästä tappaan tota. Toi vohveli näin. Ei, minä en osu. Ja nyt se vohveli tulee sieltä ja raiskaat. Jep. No, ei haittaa. Pysyttiin hengissä, se on hyvä puoli vaan. Ei haittaa, ei haittaa. Vaikka potuttu. Ei saatu damagea tehtä. Mutta kuten huomaatte, niin hirveästi bounceja tuli. Ja tää on vähän niinku, tää on anteeksi antavaisempi kuin IS-7, koska se IS-7 se alapelti on aivan järkyttävän huono. Niin tällä kun pistää tarpeeksi hyvään kulmaan, niin alapeltikään ei oo sinänsä hirveän huono tässä. Tuossa 900 ja veitsetä ampumua, mutta en tee. Tai mitä hitto? Use of armor, non-penetrations, zero. En tiedä. Onko bugi juttu? Silti ei saa tuo niitä expaa, kun toi 5-4 vähän pisteli menemään. 3000 blokattu armorilla. Eli tää on hyvä. Tää on se keihään kärki, mikä näitä IS yleensä onkin. Ja tuo kohta, missä oli, niin se on erittäin vahva, jos pääsee tuolla hyvin armoroidulla vehkeellä siihen, ja artut ei kiinnostu susta niinkään. Niin siellä pystyy just tollain tekemään, pakottaa ne pysymään siellä. Jaha, teereitä vaan. Mucho grande TD. Ja yksi arttu. Pitäisikö tänne oikealle mennä vai mennä tuohon keskelle? No keskipaikka on sinänsä hyvä paikka nyt, mitä mä oon huomannut, koska siinä pystyy sitten ampuu joka suuntaan. Ja sieltä pääsee sitten pois. Auttaa muita vähän helpommin. Mutta se on sitten myöskin vähän liian, miten se sanois, alaston paikka. Siellä ei ole hirveästi mitään suojaa. Eli esimerkiksi tällähän ei ole niin hyvä depressio, niin kun tää tulee sieltä ylhäältä, tai anteeksi ylös, yrittää päästä ampumaan niitä, jotka siellä vähän niinku siellä on pieni kukkula, niin ethän saa pystyä ampumaan niitä, kun ei depressio tarpeeksi. Okei, tässä tapauksessa mä menen kyllä tuonne, missä tuo HV ja koska en mä todellakaan viitti, että HV tonne yksi. Mennään nyt sen jeesaan sitä. Se on elevaatiota. Ihan hyvin. Ihan hyvin. Tuossa näkyy tuo shot track tuolla. No niin, siellä meni keskelle mediumeita, niin turhaan mä sinne sitten menis. Arttu ampuu, mutta ei osu. Okei. Plyps. En tiedä mihin mä pitäisikö mennä tonne, missä tuo HV on tuolla. Voin jäädä tähän katselemaan vähän näin. Yritetään löytää semmonen paikka, ettei ne näkis mua tosta heti. Ja jos ne näkee, että kun ne tulee tohon noin, niin sitten näkee. Voi
koska on tässä. No katsotaan nyt, mitä tulee, tuleeko isku. On vähän keskellä ei mitään, mutta ei siinä nyt väliä. Arttu saa löytää mut tästä. Okei, Pätsätti löysi itsensä tonne. Pitäisikö munkin löytää itteni sinne? Haluaisin koettaa, jos mä pääsen tonne, missä toi Pätsätti on. Sieltä pystyy sitten ampumaan tonne myöskin, tonne vasemmille. Itse asiassa toi E-satanen tulee tuolta se, semmoista vauhtia, että... Täytyy mennä jeesaan. Depressio ei oo tarpeeksi. Onneksi toi mediumit tuolta pääsee lakumaan näin vastaan tässä. Kunhan mä pidän ton mun tai siis hullini piilossa, niin E-satasella on vähän vaikeuksia päästä musta läpi. Pakotan sut jäämään tänne. Ampuu hiitti. Okei, ammutaan sua sitten itsekin. Kyllä minäkin osaan ampua sua hiitillä sitten, jos sinäkin ammut mua. Uskalla, ammukko vielä? Ammukko hulli? Ammukko hulli? No ei, sä ammut johonkin hevon kuuseen. Siinä sulle, nyt vaihdetaan normikuteen. Se lensi vähän ylitti. Sehän se PS7, kun siinä. Tää on vähän huono paikka mulle. Vihollisen Pätsättikin vielä elossa. Mitäs niin mä kuollut? Niillä on yksi enemmän kuin mieltä. Toi kyllä se helvetin iso poika tuolla. Joo. Ei, se on Foshi! Foshi on tuo jossain piilossa. Elikkä enempää en kyllä kerjaa verta nenästäni tuolta. Vai kerjäänkin? Noi kyllä pärjää IS-7, jos on ainoa tuossa toi IS-7. Katsotaan, se tekee tommosia tyhmyyksiä, kuten tuo äsken. Ja no, että vihollisen Pätsättikään ei ole vielä kuollut. Foshi menee tuolla. Ponsasini Foshi. 121 pisti jostain pisti. Helekutti. Noi IS-8 ja noi... Tuo heittää veivit tuolla noin kohta. No, nähtiin. Ei, tää on vähän menee poturalleen nyt vielä tämä.
121 ampuu hiitti. Sehän se on, se on toinen kysymys sitten, missä se on. En näe sitä. En näe sitä. Jos noin vaan pysyy tuvaelossa, niin se olisi hienoa. En pysty auttamaan kyllä tätä objektia. No niin, hyvä, se otti pätsät. Se on jossain... Onko se peritty? Ei se tuolla koska... Tuossa jossain. Pakko olla. Tuolla! Varmaankin. Toi IS-7 pistää noin niinku pakettiin tuolla noin kaksi. Laittaa toinen kuti vielä tohon noin, jos se on siinä. Ei. Noi häviää IS-7 tossa. Kun ne kerjää verta, niin nästään siinä koko ajan. Menee, aa okei, okay, sillä on niin vähän HP:tä, okei, okay, selvä. Mä ajattelin, että meidän E-satanen tuolla kämppii tuolla meidän peississä, mutta sillä on niin vähän HP:tä, että... Meillä oli paljon näitä isoja TD:itä tuolla. Hyvä. Minä en kyllä ala tolle kattele yhtään. Tai minä en ala tolle. Missähän se 121 oikein on? Se pomppasi tollain hauskasti alaspäin. Pysy siinä. Jos meidän E-satana nyt vaan kävis. Just tota mä meinasin, että nyt nähdään tosta. Sitten mennään eteenpäin, koska se Arttu. Don't shoot, Arttu pistää. Hello! Kokeillaanpas. Pakko. Kyllä! Venäläinen tarkkuus. Kyllä! Ja 121 pistää kultaa piippuun. No ei, no omat on rahansa. Omat pahan on rahansa. Oi! Yes! Jee! Yeah. One mark of excellence. Jee! 1300, se ampui niinku 3 vai 4. Montako? 3 kutia, joo. 3 kutia ampui hiittiä mua päin, eikä mennyt läpi. Hosh ampui 2. Normikutia, meinaa. Okei, ECT-5 oli tuo 105 millinen tykki. Se ei päässyt helposti musta läpi. Ja E-satainen ampui sitä... Mua niinku turrettiin, niin ei mennyt lävitty. 4000 taas. Jee! Nyt nää on hienot, hyvät veljekset. Molemmilla on yksi tähti. Noniin, nyt tuli vähän kaupunkimatsia. Katsotaanpas on niin oikeassa, että onko tämä kauhean hyvä täällä. Meillä on näköjään toinen IS-4 ja sitten 2 IS-7 täällä. Niillä on autoloiderit.
että pari hassua kappaletta. Joo. Ja Arttu, yksi kappale. Tää taktiikka nyt tässä vähän muuttuu, jos ei, jos viholliset pääsee tuohon keskelle, tuohon E kautta F 5-6. Sitten mä en ole niin aggressiivinen, mitä mä ajattelin olla. Mutta jos meidän äijät pääsee sinne, jota näyttää sitten ei päästä, koska meillä ei ole mediumeita juurikaan, niin täytyy mennä vähän eri lailla sitten. Katsotaan miten käy. No okei, tonne oikealle ei näy paljon menevän porukkaa. Tiikeri kakkonen vaan nyt. No. Se ei tiedä kauhean hyvää. Varsinkin tässä tapauksessa, että okei, mä oon kyllä nyt vähän aggressiivisempi. Koska tänne näköjään IS-4 on vähän aggressiivisempi. Älä nyt hyvä ihminen jää siihen! Kato, paussasin IS-4. Hehe! Ei päästy välttämättä. Jep, porukka on vähän aggressiivista täällä meillä. Okei, jos me ollaan nyt kaikki näin aggressiivisia, niin ollaan sitten aggressiivisia. Ollaan sitten aggressiivisia. Jos ei muut. Kato sun alapeltis. Toi IS, tai E7 ei tiedä mihin ampuu. Okei, se kuoli siinä. Seuraavaksi mennään eteenpäin. Okei, se. Okei, mennään nyt eteenpäin sitten tästä näin, koska I'm your armor! I am your armor, man. Let's. Nyt sattuu. Mitä? Se ei oo päässy läpi musta. Hei, katos. 110. Lopetaan toimialamme. T32 on ihan paniikissa. Mitä mä teen? Okei, tolla on toi pikkupyssykkä. Ai. Venäläinen tarkkuus. It's too good for you. Räpypiat. Mä oon kyllä Arttujen kiusattavana tässä mukaista. Okei, sitten mennään tuonne Arttu-piiloon vähän se. Tänne. Otan päästäänkö, pääseekö se läpi tuolle kakkatykillänsä? Ei pääse. Kakkatykillä mä tarkoitan sillä se 122 millinen tykki. Niin mä tarkoitan sillä sitten. Ja mä menin tänne sen takia, kun tuo GV-taikari on tuo vähän semmonen, niin kato. Tule, tule, pikkupoika. Ja se näköjään vielä näki, mut. Vähän liian ahne. No okei. Okay. Mulla on vielä HP:tä sen verran. IS-4 tulossa tuolta. Ja ammut vielä hiittiä. Selvä. Osaan minäkin.
osaahan minäkin sitten ampua hiitti. Sinäkin osaat ampua hiitti. On kyllä vähän arttujen kiusattavana taas täällä, mutta se peli. Jep. Jep. Tän takia mä inhoon hiittiä tässä pelissä. On niinku hyvin, peli meni hyvin, todella hyvin. Ja sitten joku tulee ja mä mun hiittiä! Kaikki menee läpi, jos niinku tekee tollain aggressiivisesti menee. Niin se pututtaa tässä niin paljon. Mutta ei voi mitään, koska oma tiimi ei nyt oikein vielä kauheen vaikuttaneelta tuntuu. Katsotaan sille postgame statsissa, mitä tapahtuu. Voihan se olla, että porukka teki todella hyvin, mutta mä oon taas niin sokeena muille, että... No niin, selkään pääsen. Ampu hiittiä tuohon! Oot se aika passeli. Myytirest kontra. Passeli myytirest kontra. Niistä taas olisi tullut niin tosi hyvä matsi, mutta olin todella huonossa paikkaa siinä, mutta se oli mun vika kyllä. Koska mä olin tyhmänä ton GV Tigerin niinku iskuetäisyydellä koko ajan tossa. Mutta se justiinsa, että kun se, mä luulin, että se 10 sekkaa olisi mennyt, kun mä lähdin liikkeelle siitä, kun se ampui, kun mä olin siellä piilossa. Niin... Tähän ei siellä höpöttä. Jaa, siellä jotain arttuja haukutaan taas. Se normi homma siis. Nyt kyllä kiinnostaa. Kumpihan meistä teki enemmän damagea? Niitten toi elossa oleva IS4 vai minä? Kumpihan teki enemmän damagea? Kyllä se IS4 kyllä varmaan aika hyvin teki, mutta se myös keskeltä meni. Niin... Katsotaan. Mä panikoin sen kyllä sen shotin tolle IS4:lle siinä, kun se tuli sieltä takkaa. Että mä yritin saada, että mä saan yhden kudin siihen ennen kuin se tappaa mut. Ja periaatteessa yritin träkätä sen, mutta oli vähän liian panikoiva siinä asiassa. Löytyy se GV tai kenen nyt saisi sen tapettua. Missähän se on? Tässä se on pakko olla, tässä jossain silloin, kun se ampuu mua tonne. Se ampuu semmosia laakoja silloin sen takia, että se ei voi olla missään muualla silloin ainakaan kuin tässä jossain. Tai tuon nurkassa. En tiedä, missä se nyt on. Se on sinänsä viisas toi GVT, kun se on lähtenyt karkuun. Yleensä ne jää niinku seisoo vaan paikalle ja odottaa sitten. Se varmaan tuolla, oisko? Ei oo. Outo. Se on mennyt sieltä tonne meidän bassia kohti. Jaa, ei käpän. Yrittää tappaa. Sen kun mä nauran, jos täältä TV-istelonen tappaa noin kaikki. Mä kyllä nauran. Tuleeko yllätys? Ei tullut yllätystä. Kuusi minuuttia vielä, katsotaan kun tää pyörii tässä. Katsotaanpas tää mun... Sehän tuli tähän ja ampui mua sitten. Niin ei se olisi haittanut, se olisi ampunut normi kuten periaatteessa. Niillä muuten oli muita tierkymppejä. Mediumeita. Ja sitten T5-seska heavy. Siellähän se. Yes! Tiikeri sai tapo. Haha. Finally you covered. No eihän se ollut pelkuri, se heitti arttua.
Mutta no, sehän pitkitti peliä, mutta olisin se yhdessä, jos olisi saanut sen artun, niin ei siinä mitään sitten. Tasan 1000 expaa. 71 000 häviöstä. Niin, mun piti katsoa se damage tässä. Niin. Juuri näin. 3700 blokattu. Plus minä. 3500. No se blokkasi ihan hyvin kyllä. Sama. No oliko se enemmän? Hetkinen. Tuossa. Joo, se blokkasi enemmän kuin minä. Okei. No hyvä tänelle. Perkinen kullan kätti. Noniin. Vihdoinkin ei ole arttuja. Täällä on Magic Forest. Magical Forest. Niillä ei ole mediumeita. Isoja. Muuta kuin yksi. Kaksi. Elikkä Magic Forest it is. Mennään sinne. Muut on tiedäkään se, joilla on todellakin vaikeuksia päästä tästä lävitse, jos ei pääse alapeltiin paukuttaa tai kampuvat sitten. Tiedätte kyllä mitä, mutta en ihmettele siinä tapauksessa, jos ne ampuu. Mutta sitten jos siellä tulee toi Jagdpanzer ampuu hiittiäpä, niin hei! Se on sitten vähän semmoista, hai. Tässä meillä on Obit 140, hyvä se tulee tänne myös. Meidän, tää on venäläisten Magic Forest. Russians. Tuosta oli penni tulloa, 340. Normilla oli sitten 258. Why you know hit him? Venäläinen tarkkuus. Ei tuo nyt tällä kertaa. Tämä nyt tulee IS-70 myös. Sieltä mennä kyllä jeesaan tuota 140 tossa. Jos nyt... No, why you no hit him? Jep. Siellä on iso poika. Mä tyhmänä seison paikallani tässä. Puttoni pääsi vielä läpi. Ei saanut räkätty. Elikkä FV on täällä meidän mukana. Täällä. Hetkinen, mä kyllä... Okei, tuo on kyllä sen verran porukkaa. Että... Taas! Se on tuolla! Perkeleen putto olikin se. Hetkinen tosta on. Ei, älkääs nyt! Älkääs nyt! Haluun pois! I want to go the way! Se on tuolla. Noni. On hyvä tietää sitten. Pidetään me tätä puolta tässä näin. Olihan toi vähän niinku tyhmää, että mä menin tolleen, mutta oli pakko yrittää. Depressio, hey, why you no good? Eikö siis elevaatio, why you no good? Pakko mennä vielä yksi tämän jälkeen siis oikeesti. Tää meni päin pyllyä, koska otin niin tyhmiä riskejä oikeesti. Niin aivan niin järkyttävän tyhmiä riskejä otin. Siltihän me voitetaan tää, mutta silti. Ja toi paunsas toi aamaks 30 tommosesta kulmasta tänne. Death Star jysäyt. Jep, siellähän se. Toki arvasit, että se on tuo. No, tyhmä minä. No, se, mä arvasin, että se on siellä. Jes, se sais. Hyvä, hyvin vähällä HP:llä, mutta sais. No, tää
Oho, nyt vähän. Jos tää 5-4 olisi ollut vielä tuo mukana, niin se olisi ollut mahtavaa, mutta ei ole, niin ei voi mitään. Se on yksi kuollut AMX. Sillä ei mitään mahdollisuuksia enää. Ah, bulldogki pistis. Ah, opik 4-16. Kato, ehtiikö tää räyttää 15? Ehti ja tappu se vielä. Kuoli saman tien perään sitten. Okei, siellä on IS-7 vielä elossa. Death Star on vielä elossa myöskin siinä. Ja noitten vohveli ampui hiittiä kuin hoet. Sieltä tulee Death Star. Sitten se jyrähtää niin IS, mutta moi moi IS-7. Jep. Ja se vielä niin kuin se tuli ja se pysähtyi ja se ampui saman tien ja sai tapon vielä. Tämä tarkkuus on kyllä joskus vielä niin ihmeellinen kyllä. Jaha, se taitaa olla kuollut prototyyppi. Missä se? Paitsi jos se saa träkättyä ton Death Starin semmoiseen asentoon, että se ei pysty tekemään mitään. Mutta ei kyllä enää tässä vaiheessa. Ja nyt ton IS-8 pitää! Anteeksi kun huudan, mutta sen pitää mennä tappaan tota noin. Juurikin noin. Ja se jos se pääsee sen persuuksiin, niin se entistä parempi. Joo, se tajuaa se jotenkin. Se on justiinsa tuon Death Starin toi tykin kääntyvyys on aivan surkea. Tohon asti se menee, vaikka se ei ole huono, mutta se on surkea tossa tilanteessa. Sen ymmärrätte kyllä. Okei, se meni niin huonosti toi matsi, niin mennään vielä yksi ainakin näin. Ja silti saatiin 40 tonnia, oltiin puolessa välissä. No, 1600 blokattu, 2000 damagea. Ihan ok sinänsä siinä. Onko niillä nyt? On niillä mahti. Pantseri siellä. Mutta se onkin ainut TD nyt niille. Meillä on 268. Ei kun on siellä Jagdtiger. Sokee. Hei, meillä on Doom Turtle. Doomish. No hitsi, mä oon siellä ollut toisella puolella oleva. Toisella puolella kun olisi ollut, niin olisi päässyt niin kuin tonne noin. Sitten oltaisiin ollut turvassa Artuilta, niin olisi päässyt sitten vähän matkustaan eteenpäinkin. Mutta nyt kun täällä puolella ollaan, niin ollaan vähän jumissa. Ollaan vähän jumissa. Kenillä on 5-8 varttu. Ja 2-6. Ne on helkutin nopeita molemmat vehkeet. Joo. Sori, Doom Turtle, mä menen tästä edestä. Kiitos! Ihan polk, niin sä oot vanhentunut. Joo, tonne menee ateeri tuohon noin. Päästi jopa 4-5. Alamäkki. Eihän tää niinku niin hidas oo, kun uskois sinänsä. Mutta ei tää on myöskään nopee. Ja no, hitaalla mä tarvitaan sitä, ettei se niin hidas oo kiihtymään enää. Tästä 20 ja 25, 30 ihan ok määrä. Pystyy pitämään, mutta... Tässä pääsit toi E50M tuota tappaa. Jos pääsis tonne, missä tuo... Toi H8 on, jos sinne pääsis, niin olisi bueno. Mutta katsotaan nyt. Kato, AMX kuoli niiltä. Hieno homma, pojaa. Hei, meillä on objekti 907. Yllätys. Venäläinen tarkkuus on paras. Liikkeestä.
mä en pysähdy. Paitsi jos toisin tulee eteen. Ja jäät just siihen eteen, kiitos. Anteeksi, kun haukun sua pässiksi, mutta pässi olet. Aamas 30. My nemesis! My new nemesis! Pakotetaan ne. Häh? Talo pois! Minun tieltäni. Sinä pässi! Ha! Blokkasin se. Hehehe. Tota mä tarkoitin takapuolella tota tankkaukseen. Näytäkö vielä nää takapuolta sieltä? Näytit, mutta ei mä sun läpi. Hehehe, sain iskun siinä. Jaha, onks niitten Jagdpanzer afkis? Jos ette näe, kun ette näe, niin mä puristelen päällä. Siis... Onhan se kivaa, kun ei iso poika pääse pelaamaan, mutta... Ah, joo, mä repottaan sen kyllä. Siis ärsyttäväähän toi tommonen noin. Entä jos on seuraavassa matkassa sun puolellas? Mitäs sitten teet? Käännä turrettis, please. En tiedä osuun. Alas vaan, mennään E-satasta kiusaamaan. Toi AMX kattoo tuolta noin. No joo, niin ei se kyllä katso sieltä. Okei, se löytyy tuolta. Ajattelin vaan, että kun se on päätsätti, niin se olisi ollut tuolla jo toisella puolella maailmaa nyt tässä vaiheessa näin. Se ei näköjään sitten mennyt toiselle puolelle maailmaa. No, my Russian accuracy olisi osunut siihen. Semmosta. Takapuolella pystyy tankkaamaan, kuten huomasitte. Siis tossa vaiheessa, kun toi, mä en kiinnittänyt yhtään huomiota tuohon AMX-1390, niin ei tuossa mieluummin tappaa sen AMX-30, joka on paljon vaarallisempi. Mitä sitten, jos toi AMX-13 olisi saanut kaikki ne kulit mun niskaani? Niin miten se olisi tehnyt? Mitä? Oliko sillä 6? Katsotaan vasta. Eikö siellä ollut 6 lipas vai 5? Mä oon ihan hukassa niitten kanssa. 6 lipas. 6 × 240. No okei, 1500 pattiralla. En nyt laske enempää sitä, mutta 1500 damage olisi tehnyt, jos se olisi kaikki päässyt lävitse. Entä sitten toi AMX 13? Tai anteeksi 30, jos olisi päässyt pakuttamaan sen vielä aikaa, kun mä olisin tappanut tuon 90. Paljon enemmän. Sinänsä ei paljon blokattu.
Mutta ei mennyt rahakaan niin paljon. Doom Turtle. Jee. Se blokkasi hyvin. Joo. Träkki. Commander. Mä niin, mä asun siellä venäläisellä tarkkuudella liikkeestä siihen. Ilmankos. Mut joo, siinä oli sitten IS-4, eli jos jotakin ymmärsit tässä videoista näin, että tämä on todella hyvä niin kuin keihään kärki, olen niin kuin ensimmäisenä jonossa ja sitten antaa muille sitten iskuja, koska täällä on niin paljon armoa, että tämä pystyy ottaa hittejä vastaan sen verran. Ei muuten, toi ei ollutkaan niin kuin se, mihin se osui. Vaan se osui sitten tohon noin, mihin se ampui se ST1 ensimmäisessä matsissa. Okei, mä huomasin vasta äsken, että toi on nyt toi, niin kuin toi koriste tuossa, että siinä on osunut mukavassa. Okei, ei siinä menempää. Eli tämä on hyvä keihään kärki. Pystyy pitämään puoliansa jopa, niin joskus jopa 3 tankkia vastaan, riippuen tilanteesta. Mutta tämä katto on weak spotti, ja sitten toi on yleensä weak spotti, jos sitten tästä kulmasta ammutaan tuohon niin vähän yläpuolelta. Jos mennään vähän alas, niin sitten se on todella hyvä armori. Ei ole weak spotti, ei ole weak spotti, weak spotti. Näin. Tykki on ok. Venäläinen tarkkuus, niin tiedätte. Ja tarkoitan. Mutta anyways, ei sitten enempää, niin tässä oli nyt tämä, ja itse asiassa mä suosittelen tätä vehettä kyllä myöskin. IS-7 on myöskin ihan hauska, mutta jos joutuisi valitsemaan jommankumman näistä, IS-7 tai IS-4, niin itse ainakin ottaisin IS-4, ihan vaan sen takia, kun tämä sopii mun tyyliin paljon enemmän kuin IS-7. En sano, että IS-7 on huono, mutta IS-4 sopii mulle paremmin. Mutta joo, ei siinä mitään. Katsotaan joku toinen kerta kuin toisen parissa. Se on tältä erää sitten moro.